tästä pystyy niinku, tämän pystyy niinku kääntämään. Joo. Ja flippaa ton kuvan niinku peliaikaisesti. Niinku tosta noin tähän niinku tolleen noin. Joo. Tietysti se ei oo kamerassa, ei tapahdu tosta flippiin. Se on vaan niinku sitä varten, kun sä ite katot sitä, niin se näyttää niinku samalta kun sä ite katot. Niin se peilaa sen. Niin. Sitten tästä näin, täältä saa esimerkiksi tämmösen Face Auto Detecti, Face Track Enabled. Joo. Ja sit se niinku seuraa tälleen näin. Joo. Tossa kun sulla oli toi se selfie mode päällä, niin sehän peilasi sen tosiaan ton kuva. Niin, kyllä. Tää on ainakaan kylmää. Tututetaan tähän veteen ilma-alaan. Niin. Tuleeko tää lämpöistä moottoreista ilmeisesti? Onko ne tulessa vai? Tää yhtäkkiä lämpöi, tää oli aika viileä äsken. Liike tulee. Joko sulla on editointisofta noille videoille? No ei varsinaisesti. Sitä voi murehtia myöhemmin. Laitteisto on jo kuitenkin. Tosi näppärä. Terve meno. Aika sujuvaa ollut tää matka toiselleksi. Niin, Ei oo mitään ruuhkaa aamulla ja pääs saman tien check-inin tekee ja esittelemään kynsisaksia. esittelee kysysaksia saman tien ja ei oo mitään ruuhkaa ja saman tien koneeseen. No niin, onks tossa nyt lähtee? Varmaan Hän toivotaan olevan ylhäällä. No nyt se lähtee. näyttäisi olevan. Otetaan päälle. Siinä on jotenkin tuohon valaistuksia. Ei kyllä kauhean hienoa kuvattavaa tää Suomen. Varmaan siellä saarella vähän hienompi kuvata sitten kun laskeutuu sinne. Täällä voi kuvata tällaista ruohoa ja mettää ja asfalttitietä. Musta oli just ilmatieteen laitoksen uutisissa, että Helsingissä ei ole joulukuussa paistanut aurinko minuuttiakaan. Joo, siltä se näyttää. Ei tule tänäänkään siihen asiaan muutosta. Paitsi meille tulee. No ei. No ei lähtee. Pääsee taas avaa korvia kohta.
Joo. Ja sitten tulee porukka lisää. No muuta vastaan metsiä. Noniin, katsotaan breikki tää. Morjes. Palaillaan sitten. Nyt kuvaus päällä. Kyllä sille teide. Joo. Niin. Missä kohtaa me nyt oikein ollaan? Mitä? Me rupesin katsoa, että missä kohtaa me nyt ollaan. Onks toi Las Palmas tuolla? Ei. Ei. Missä me ollaan? Tuolla. Tehdä maagisia liikkeitä. Eli me ollaan Ei olla siellä. Okei. Jonkun saaren yhdellä puolella. Hyvät matkustajat ennen laskennomista pyytämme, nostatte ihan penkin selkän ajan pistoasento oluvissa pöydän paikalle ja kiinnitätte turveen. Käsinojat pitää olla alhaalla, ikkunasovykset kokonaan auki. Kaikki länsimatkatavarat pitää sieltä yleismatkatavaran ylös edessä olevan istuman alla. Elektronisia laitteita voi käyttää edelleen lentotilassa, mutta isommat laitteet kannettavat tietokoneet pitäisi sammuttaa kokonaan jälleen ja sijoitettava istuntaas kutamatta laukun laskennuksen ajaksi. Hätätilanteessa pitäisi jättää kaikki. Pystyn navigoimaan sivuilleen. Pystyn zoomaan tossa. Voi painaa 3 kertaa, niin saa. Se selfie tuli. Oli se vettä, mikä tuolla on jäätänyt. On ne jäätyy sinne. Aika paljon pitää vielä kallistaa, että se valuu se vesi. Se on varmaan ihan suunniteltu polttaa. Kyllä tommonen allas. Niin, mutta unohdin kertoa sitä, että toi Oskari sanoi, että se polkupyörällä veti tonne teidän huipulle. Sanoi, että oli aikamoinen homma. Onks nää sähköjarrut siinä pyörässä? Eiköhän se pyöräily ihan. Tavallisella pyörällä. Pyörällä se on yksi vaihtoehto. Kai siinä vaihteet oli. Sehän harrasti sitten pyöräilyä. Sen takia. Takaisin sitä vieläkin harrastaa, en tiedä. Nyt on semmoinen. Entäs joskus varmaan laskeutuakin tonne jonnekin. Tekeekö tää joku käännökset tästä vai miten tää tulee? Toivottavasti. Mentiin mennä ohi. Tenerifasta. No niin, mä ainakin luulen, että tää on Tenerife. Tää näyttää aika teidältä. Nyt kun tulee lämpötilakin ylöspäin. No niin. Joo. Tää näyttää joltain hotelliparatiisilta tää. Hotellia näköjään aika paljon.
käsi vähän heilahteli äsken tossa kun osoitti. No niin, matkalla ollaan. Kyllä. Haluatko sanoa jotain vlogiin? Joo. Hotellin check-inia tekemään. Katsotaan mihin saadaan tää Pirssi parkkiin sitten. Siellä on varmaan hieno parkkialue. Ainakin aavikolla. Aha, täällä on tämmösiä kunnon farmineita tuulimyllyjä. Joo. Joo, ihan hyvät tiet kyllä on. Ei siinä mitään valittamista. Hienoja kasvihuoneita. Kyllä, suuri osa vuodesta on pilvien peitossa. Tässä saako ne sitten tuolla mistä ne saa vettä noin kasvihuoneet? Kyllähän täällä... Kuivalle tää mestari muuten. Rakennettu se kolon tonne Tukkulaan. Joo, en tiedä mikä se on. Joo, meidän pitää varmaan jossain tuolla lähempänä sitten käydä vähän kaupassa ostaa jotain. Joo. Ottaa jääkaappia. Oliks meillä Hotelli. jääkaappi siellä? Kyllä siellä on jääkaappi ja wifi. Niin mä ainakin muistaisin. Sitten se nähdään. Joo, kohta tulee Mäkkäri. Old Pipelinein jatko. Ai niin onkin jo. Heavy Oil Residue. Mikä se niin? Heavy Oil Residue. Heavy Oil Residue. Ja taas on Loro Park mainos siinä. Toki voidaan me harhailla, et eihän sinne mitään. Kyllähän sitä voi mennä vaikka millä reiteillä. Eikö me voidaan mennä tekemään jo check-in? Joo, check-in on nyt auki. Kyllä niinku voi ihan myöhäänkin tehdä check-in. Ainakin puoleen yhä asti voi ainakin. Mutta hyvä se on tehdä se check-in ekana, niin laittua tavarat sinne ja